10. Muharram-kuuta kutsutaan Ashuraksi. Tämä on päivämäärä, jolloin tapahtui monia merkittäviä asioita. Muun muassa profeetta Mooses pelastui Faaraon joukoilta. Vaikkakin Faaraon armeija oli valtava, siihen kuului 1 600 000 miestä, ja Mooseksen joukot olivat vain 600 000 miestä. Jumala määräsi Moosesta lyömään merta sauvallaan, ja se avautui 18 kujaksi, joita pitkin Mooseksen joukot pääsivät turvaan. Mooses meni meren sisään Egyptin puolelta. Tämä oli Punainen meri. Ja he tulivat sieltä ulos nykyisen Jordanian puolelta. Mooses oli yksi niistä tuhansista profeetoista, jotka oli lähetetty kutsumaan ihmisiä palvomaan yhtä Jumalaa, maailmankaikkeuden luojaa, joka ainoana ansaitsee olla palvottu.